Seuraava parivaljakko on Marianne Laaksonen ja Riitta Hyvärinen. Nyt tarvitaan taas kaksi mikkiä. Ja nyt pitää katsoa kyllä aikaa, koska tämä voi mennä pitkäksi. Hyvä. Tervetuloa. Hei vaan kaikille. Mä olen Marianne Laaksonen Kotimaisten kielten keskuksesta. Ja kollegani Riitta Hyvärinen myös Kotimaisten kielten keskuksesta. Mä olen siellä kouluttajia. Ja toteutettiin e-oppivan kanssa yhteistyössä tämmöinen hyvä virkakielikurssi. Ja meitähän myös pyydettiin miettimään, että mitä me ollaan opittu tässä prosessissa. Ihan valtavasti ollaan opittu, mutta muun muassa. Aloitatko sä, Riitta? No joo, mä voisin aloittaa. Tämä lista, mikä mulla on, niin se on aika pitkä, mutta mä aloitan ihan ykkösasiasta, mikä me opittiin. Eli kameran edessä ei koskaan ole liikaa meikkiä eikä liian iso tukka. Se oli se tärkein juttu, mikä me opittiin. Mutta kyllä sieltä vähän muutakin jäi. Jotain muuta. Ja sitten mietin sitä, että tässä on nyt aika monta puheenvuoroa ollut sellaista, mitä voisi lähteä itsekin siitä nyt sitten vähän ottaa palloa ja jatkaa. Esimerkiksi nyt tämä tiimityön ja sitten toisaalta yhteistyön merkitys. Että tällaista verkkokurssia, minkä te nyt sitten tulette näkemään, niin ei missään nimessä olisi olemassa tämän muotoisena, jos ei oltaisi lähdetty yhteistyöhön e-oppivan kanssa. Meillä on ollut loistava tiimi Kotuksessa, pieni ja ketterä tiimi. Tähän kuuluu myös Maija Sutinen, joka ei valitettavasti päässyt tänne paikalle. On ehkä linjoilla, toivotaan näin. Ja meillä on Kotuksessa ollut tosi hyvä tuki. Meillä on tukiverkostoa, meillä on täällä asiantuntijoita paikallakin, ketkä ovat olleet mukana kurssia tekemässä. Ja siitä huolimatta me tarvittiin tähän e-oppiva. Et me saatiin tästä kurssista tällainen upea, niin kuin nimenomaan siis henkilöitynyt ja jollain tavalla ihmisille puhuva kurssi. Et ihan mahtava on ollut työskennellä heidän kanssaan. Oot samaa mieltä? Olen. Jos mä vielä voin sanoa Janne. Kiitokset. Janne jeesas meitä tosi paljon. Ja mä muistan sen, kun Janne aina sanoi, myös me jouduttiin aika monta kertaa ottamaan uusiksi. Me ei kyllä kiroiltu kovin paljon, mutta me naurettiin ja itkettiin siellä. Ja sitten Janne sanoi, että no niin, saisiko sama, mutta hymyllä kiitos. Ei se kaikki ihan niin mennyt, mutta että kiitos tosi paljon. Se oli tosi iso tuki. Ja se, että aikaisemmassa puheenvuorossa tuli tämäkin esiin, että ei missään nimessä, että jollain tavalla antaa periksi siinä, että ei lähde tekemään kaikkea itse. Että jotenkin se, että me oltiin tehty tämän projektia aika kauan Kotuksessa kuitenkin ja mietitty, että miten me saadaan toteutetta, mistä me saadaan kaikki opit. Me käytiin koulutuksia ja hankittiin kaikenlaista osaamista. Ja se, että me saatiin tämä kurssi e-oppivan kanssa valmiiksi 4-5 kuukaudessa on ihan mahtava saavutus sen kaiken taustatyön jälkeen. Että upea juttu. Kyllä. Ja ihan vielä viimeisenä, että mitä me on opittu. Mehän ollaan siis Mariannen kanssa ennen kaikkea kirjoitetun kielen ammattilaisia, mutta varsinkin tässä ihan loppuvaiheella, loppumetreillä huomattiin, että joskus on vielä tärkeämpää, että ei niinkään lähetellä niitä sähköposteja, ja että mä tarkoitin sitä, ei kun tätä, ei kun vaan että on vielä tärkeämpää on välillä istua alas ja katsoa yhdessä sitä keskeneräistä, hei, että tässä voitaisiin korjata tätä, ja tämän mä ajattelin tällä tavalla. Ja se on semmoinen juttu, joka oli, niin kuin, kyllähän Marianne ja me se tiedettiin, mutta tässä kohtaa se tuli vielä niin kuin ehkä isommin alleviivattua, että teksti on hyvä, puhe on joskus vielä paljon parempi. Kiitos. Kiitos. Kiitos.